Joo, voitaisiin käydä vähän teidän kommentteja lävitse nyt. Mä oon tässä nukkunut aika feilisti, niin mä en oikein ihan parhaimmillani silleen väsyttää aika paljon. Mutta mitäs täällä nyt on tullut? Muutamat kommentit voisi nimittäin tsekkaa. 214 ja 215. Tuttu tunne. Itsekin pidin uuden asunnon kaikua outona, mutta oikealla asenteella siitäkin pääsee yli. Ja jos ei muuta, niin hakee esimerkkiä niistä lukuisista velokaajista, jotka tekee juttuansa kerrostaloasunnosta käsin. Onnea vielä uuden asunnon johdosta. Kiitos, kiitos. Ja mun mielestä se onkin tosiaan yksi tärkeimmistä pointeista, että nämä velokaajatyypit on selviytynyt tuossa hommassa siitä huolimatta, että asuvat kerrostalossa ja mä olin just teille yhdellä friendillä käymässä, niin kyllähän se kaikuminen on siellä ihan täysin eri luokkaa silloin, kun on vähän seinävaatteita, taidetta, mattoja ja pöytiä, niin kyllä se auttaa mun mielestä huomattavasti. Ja kaverilla oli oikeastaan semmoinen älytön köynnöskin siellä himassa ja siinä vaiheessa mulle iski semmoinen semi niin kuin kaipuu viherkasvien piiri, että pitäisiköhän munkin hommata joku tommonen köynnöksen alku sinne sitten. Mä oon hommannut nyt mulle itselleni sinne semmosen tuulettimen helteitä varten, mikä saattaa todennäköisesti tulla tänne kämpille, koska täällähän siitä eritoten kärsitään. Ja sit 25€ maisemataulun. Se, en mä tiedä, että se vaikutti semmoselta niinku vanhan koulun meiningiltä, että mä en tiedä, että vanhentaako se mua entisestään, mutta ei se haittaa, koska mun mielestä se oli tosi nätty se taulu. Ja mä varmaan featuroin sitä sitten jossain vaiheessa mun videoillani. Semmonen syksyinen maisema se oli. Ei ole tullut vielä mitään infoa siitä, että kuinka kauan me joudun vielä Vantakorves kökkimään, koska niidenhän olisi tarkoitus varmaan ottaa muuhun yhteyttä siinä vaiheessa, kun remppaa aloitetaan. Ja siitä sitten vähintään 2 viikkoa eteenpäin. Et kyllä tässä saattaa vielä kuukausi mennä ennen kuin pääsen asumaan omaan kotiin. Ja sitten toisaalta Foreka sanoo, että yöpakkaset jatkuisi ainakin vielä 18.3. 6 päivää eteenpäin, ainakin tällä haavaa, mikä on ollut todella kurjaa, kun aamulla, kun pitäisi just salille lähteä, niin silloin on miinus 24 ja sitten saatat kauheat loukkaantumiset ja pakastumisvammat. Ja sitten kuitenkin, mikä ironisinta, niin sit vähän pari tuntia myöhemmin poljet himaan, niin onkin jotain +2. Niin sitten sä olisitkin välttynyt kaikilta niiltä pakastumiskuolemilta, mikä on vähän tyhmää. Mutta kyllä siellä nyt on taas ihan kaunis sää. Tai nojaa. Perusvaalea harmaa, mutta kuitenkin siinä mielessä, että olisi kiva, jos noi pakkaset nyt lopultakin väistyisi, tykkäisin. Ei kai vuokranantaja kuseta sulta remonttiajan vuokraa sitten. No enpä usko, että kusettaa. Musta tuntuu, että jos se on jotenkin mennyt silleen, että sossu on maksanut mun vuokran, niin antaakohan sitten, palautuukohan se tavallaan Hyvinkään kaupungin kassaan tai jotain. Rupee vaan tekee ohjelmaa sieltä kerrostalokämpästä. Ite on ihan liian hiljaa täällä, siis en uskalla tyyliin siivota, kun koko ajan painii ajatukset mielessä, että joku häiriintyy. Niin siitä pitää varmaan alussa päästä yli, ja niin kuin mun kaveri sanoikin, niin naapureilta heti kättelyssä luulot pois, niin sit siinä vaiheessa nähdään, että missä se raja oikeastaan kulkee. Mä en ole siellä kauheasti mitään häiriöitä nyt kuullut. Eli tuntuu, että naapurit on aika easy going, vaikkakin varoitteli se entinen omistaja, että tai entinen asukas, että siellä on bilettäjiä. Mutta jos teet samalla tempolla ja volyymilla tänne YouTubeen videoita sieltä uudesta kämpästä, niin ehkä rupean uskoa, että oikeasti voi tehdä kaikkea ja samalla pitää pikkasen ääntä. Joo, tästä täytyy kyllä ottaa itteensä niskasta kiinni, koska mun mielestä jo se, että me istuttiin siellä kaikuvassa kämpässä kolmista ja höpistiin, niin jo se kaiku aiheutti mulle semmosia pieniä hermostumisen tunteita, että toivottavasti me ei nyt pidetä liikaa mekkalaa täällä, mutta jepa. Täällä on kyllä hyvä tää. Minkä koulutuksen olet käynyt? Mä oon automaatiotekniikan perustutkinto, eli mulla on automaatioasentaja. Ja mä haluaisin olla jotain muuta, mutta kuitenkin on amiksen paperit, minkäs teet, se on ihan
varmaan parempi kuin e-papereet laisinkaan. Atresia maailmantauti. Kämppäesitelmöintiä odotellessa meikä mandoliini muuttaa pääsiäisen jälkeen, niin voidaan vaihtaa videoita päikseen. Ok. Kiinni vetäs. Sitten tässä on varmaan nyt tää peukutetuin kommentti. Ota toi seinällä oleva teippihässäkkä mukaan, kun muutat. Se kuuluu oleellisesti sun videoihisi. Katso vielä asemointi, että se olisi sun tulevissa videoissa täsmälleen samalla kohtaa. Niinpä, tai sitten täytyy tehdä semmoinen täsmällinen imitaatio tai replika siitä, että iskee sen sinne seinään, että on vaan tommosti esarii. Mä nyt kattelen sitä tälläkin hetkellä mun videoltani, että tossa on tommonen. Se tuntuu kiehtovan ihmisiin aika paljon, että mikä se on. Ja ehkä se olisikin tavallaan, että pitäisi perustaa Tubiin semmoinen kanava kuin teippihässäkkä, ja sitten siellä olisi vaan 10 tunnin maratonivideo siitä, että mä kuvaan tuota pelkkää teippiä, eikä mitään muuta kuulu, muuta kuin sitten noin satunnaiset junat, mitkä menee tuosta ohi, niin se voisi olla ihan hyvä homma. Saisi varmasti subaajia enemmän kuin meitä. Mireille suklaakeksei mansikkatäyttäjä, meitsi on obeesi, ei mahdu mitään. Huomen tosiaan salille. Mä oon ruvennut nyt merkittävästi lisäämään kardiomäärää, kun en mä halua paisua miksikään lihapullaksi. Huomasin just, että kun siellä tekee sitä Cooperia, mä en tiedä, onko mä selittänyt tästä Cooperista jo aikaisemmin, niin kun siinä matolla kun juoksee, niin kyllä se omaa karua kieltään selittää, että pitäisi juosta vähintään 14 kilsaa tunnissa siinä matolla, että saisi edes etäisesti varten otettavan tuloksen Cooperissa. Niin mä oon juossut jotain 8.8 aika tyypillisesti. Joten en oo vielä ihan mun ihanteellisissa Cooperilukemissa. Saiskohan sillä edes 1800 Cooperista tulokseksi. Koska mun mielestä joskus yläasteella vai amiksessa mä oisin muistellut, että mun kävelykooperin tulos oli 1200, joten jos juosten saa vaan 1800, niin ei sitä kyllä kauhean lujaa vissiin hölkkäilekään, vaikka alun perin oletin, että on kauhean hölkkä hirmu, kun on 5 vuotta juossut säässä kuin säässä. Mut hyvä hommeli. Toivottavasti tässä ei nyt ollut mitään sen enempää tai ihmeellisempää, mitä mun olisi pitänyt vielä käsitellä. Käykää välillä katsoa sitä Spotify-listaa. Mä oon yrittänyt nyt sitä vähän niin päivitellä tässä silloin tällöin, mutta mulla on toi henkkohtrima aika korkealla ja muutamia lisäyksiä mä kadunkin, mutta en nyt viitti ruveta burgeroimaan mistään Spotify-soittolistoista. Mut hyvä homma. Luulenpa, että tää voisi olla tässä. Mä katsoin just kaikki tärkeimmät, mitä oli tullut kommenteissa. Tosiaan unettomuus vaivaa vähän. Tai silleen, että en ole pitkään aikaan saanut semmoista 7 tuntia. Ja nyt taas meitsi on yrittänyt taas lopettaa tupakoin, niin se on tosi säällittävää, että mä aina feilaan sen niinku uudestaan ja uudestaan, mutta et nyt mä oon toista päivää tupakatta ja välillä se himo iskee aika kuristavasti. Ja sit kun mä oon tottunut vielä ahdistusta hoitaa sillä röökin poltolla, niin hoitamaan, niin kyllä se on kauhea olo on ollut. Mutta ainakin mä yritän aktiivisesti irtautua siitäkin paheesta, koska se ei oikein käy tämän mun urheilevan lifestylein kanssa yksin. Jep. Nyt vois syventyä taas irkkaamiseen, niin ei mulla tässä varmaan muuta. Oli pakko pakottautua tekemään jotain settingiä. Niin nähdään taas joku päivä. Toivottavasti viimeistään sitten, kun muuttohässäkät etenee, tai jos mulla tulee oikeasti jotain validia sanottavaa, niin sitten siinä vaiheessa voitaisiin laittaa taas lisää videoita tulille. All right, ei muuta kuin morjesta.